Sitten oli tämä maaseutuyritysten investointituki, niin tavoitteena on tukea yritystoimintaa, joka synnyttää pysyväisluontoista työllisyyttä. No niin, se varmaan kaikissa yritystukijutuissa on mahdollista, mutta tämä tietysti, kun on maaseuturahoitusta, niin painottaa tätä nimenomaan maaseutualueella. Ja sitten totta kai yritysten määränkin toivotaan lisääntyvän, että tulisi uusia yrityksiä. Auttaa maaseudun yrityksiä tietysti kehittyy ja kasvamaan, ja se on nyt tällä ohjelmakaudella tuntuu jo olevan, että se on tämä ympäristöjutut, niin ei saa olla mitään semmoista, että se niin kuin ympäristön tila heikentyisi, vaan mieluummin sitten just, että parantuisi. Ja tuosta linkistä on sitten ne tukikelpoiset alueet, jotka niin kuin on pois, eli Pori ja Rauman asemakaava-alueet, sanotaan ne vaikka niin, niin on siitä pois, että muuten Huittisten tori ja Kankaanpään tori on yhtä lailla sitten maaseuturahoituksen alasta paikkaa kuin Siikasten Levästjoki tai Karvian kantti. Se on aineellisiin investointeihin, eli vaikka tuotantotilojen rakentaminen tai hankkiminen joltain muulta, tai sitten koneisiin, laitteisiin, niin uudet ja käytetyt, siellä näkyy jotain lukevan, että jossain vaiheessa on nämä käytetyt ollut semmoisia haasteellisia, ja varmaan nytkin on se, että se pitää olla semmoinen kone, johon edellinen omistaja tai kukaan muu ei ole saanut vielä tukea, että sitä ei niin kuin moneen kertaan voi myydä ja aina saisi tukea, että se nyt ymmärtää, että semmoinen on poissuljettu. Ja sitten aineettomiin juttuihin sitten myös, että jos joltakin ottaa vaikka patentin tai lisenssi jonkun tekemiselle, niin ne yleensä sitten maksaa sitten jotain, niin niihin myös sitten, eli ei tarvitse olla mikään materiaali, vaan varmaan tuohon aineettomiin sisältyy jotain muutakin vielä, mutta tuommoiset.